Hey everybody, welcome and welcome back to TCS Everyday Psychics. I'm Mari-Lyn. I am so thrilled to introduce to you Rebecca. Rebecca is the newest member of TCS, joining the ranks of our advanced students, and I could not be more thrilled to bring her on. And I know that you all are going to not only welcome her, but enjoy her contribution to the channel. So welcome, Rebecca. Thank you. I'm happy to be here. I am not throwing an easy video at her today. This, I am really hoping, I anticipate actually, that this is really going to be a ghost POV. Because I have been having a lot of trouble staying grounded from the get-go. I started opening space and it's like, oh my gosh. Before opening space even, I'm like, I can't get grounded. It's crazy. This is somewhere in Finland. It is in Finnish, so it's not even in English. So there's that. So while you're watching it, you might want to put on translation, closed captioning in English if you care to. I don't know. It is from the channel Aavedata. The video is Noita. That's about all I know. That's it. The fact that I can't stay grounded, though, even sitting here, I'm really struggling, tells me there's something going on somewhere. And then you were having some sensations, right? Yeah, before we started recording, I got the sensation of like that feeling right before you're about to throw up. So, Lovely. yeah, we'll see what that is. All right. Interesting. Okay. Well, like, subscribe, share, all that great YouTube stuff. And I think we're just going to jump in here. Ready? Yeah. Okay. Sounds good. Löysimme tien perille ja palasimme seuraavana päivänä takaisin. Okei, nyt ollaan tutkimuskohteessa ja pieni kahvitauko ja nyt sitten alkaa haastavin vaihe. Nyt meidän pitää roudata kaikki tutkimuskamppeet tonne saarelle, minne on 1500-1600-luvulla haudattu noita. Olimme valmistautuneet matkaan huolella. Emme olleet jättäneet mitään yksityiskohtaa huomioimatta, paitsi yhden, jonka tulette pian huomaamaan. Jo tutuksi tullut tunne valtasi vatsanpohjan. Tämä tutkimuskohde on ollut yksi suurimmista mielenkiinnon kohteistani jo vuosia. Nyt tämä oli vihdoin todellista. Tutkiessamme saarta tarkemmin eteemme ilmestyi painauma, joka sopi muodoltaan haudaksi. Hei, kato mikä tässä keskellä. Mitä siinä on? Kato. Tässä on se paikka. Voi ei. Tää on se paikka. Niin on. Ensimmäisen kerran hauta löydettiin 1920-luvulla. Hauta piti sisällään noidalle kuuluvia tarvikkeita, muun muassa pronssiristi, rummun päristimiä, pronssirenkaita ja riipuksia sekä raha 1600-luvulta. Tässä on 3 munaa. Onko? Missä kohti? Tossa. Havaittuamme tiiran pesän päätimme lähteä etäämmälle tutkimaan. Tähän emme olleet osanneet valmistautua.
Tuuli jäi pitämään tiiroja silmällä, kun itse tarkistin haudan ympäristön EMF-kentän. Poikkeavuuksia ei löytynyt. Olimme valmiita aloittamaan tutkimukset. 400 vuotta sitten sut on haudattu tänne. Me tultiin keskustelemaan sun kanssa. Ja me haluttais tietää, pystytkö sä vielä tulemaan tänne ja kertomaan meille, mitä siellä toisella puolella on. Olitko sä oikeassa silloin, kun sä olit shamanina? Onko se nyt sitä, mitä sä kuvittelit siellä olevan? Mun nimi on tosiaan Jupe. Mä oon Tuuli. Ja me kunnioitetaan tätä saarta hautapaikkana kaikella kunnioituksella. Jos sä oot täällä, tuu puhumaan tätä laitetta kohti. Me kuullaan ehkä sun sanat sitten. Tuu kertoon oma nimes. Onko nimi Akmeel tuttu? I'm gonna pause this for just a second. My head is about to explode. Ooh. It hurts so bad. Like at the base of my skull and then up here at my forehead. And I get nothing other than just this pain. It's bizarre. Do you get anything around this forest? I'm not getting anything necessarily, but I am getting like sensations. So Okay. like that feeling of almost throwing up came back, like when he Mhm. took out that meter. And then my face is starting to feel hot. Okay. So Interesting. Okay. yeah, so a lot of bodily sensations, but Mhm. nothing yet. All right, let's keep going. Onko sillä toisella puolella sellaista, mitä sä kuvittelit? Tossa on myös laite maassa, mitä voi koskea. Vielä kerran kysyn. Mikä on nimesi? Onko nimi Akmeel tuttu? Vahva EVP tallentui sanelimeen. Tämä vastaus jäi vielä selvittämättä. Noita, shamaani, parantaja. Me tiedetään, että sut on haudattu tänne. Ja sä oot paras meille vastaamaan kysymykseen, onko henkimaailma olemassa. Tuu tämän laitteen kautta keskustelemaan meidän kanssa. Me halutaan tietää, haudattiinko sinut tähän? Eli ihan nollaa näyttää tällä hetkellä. Tiedätkö sä mun nimen? Jupe. Se oli Jupe. Niin oli. Se oli heti Jupe. Tätä ei kuulunut mitään käytännössä. Ei olekaan. Wow, kiitos. Onko tässä noidan henki? On. On. Mikä se? Niin oli, 2 oli. On. Mikä sun nimi on? Seuraava vastaus kuulostaa vahvasti nimeltä.
Vau, kiitos. Sä oot ehkä nyt täällä näin. Ootko sä odottanut 400 vuotta, että me tullaan? Joo. Käsittämättömän selviä vastauksia kysymyksiin. Kiitos. Me ollaan nyt täällä. Satutko sä tietämään, mikä meidän ryhmän nimi on? Mä voin auttaa. Me ollaan Aavedata. Jos kuulit tän, niin toista Aavedata. En. Tämä on selvä, kiitos. Tää riittää meille. Voit sanoa milloin vaan. Me varmaan kuullaan se sitten. Onko tämä sitä maata, minne sut on haudattu? Tavallaan samoja juttuja tehdään kuin sinä teit. Me tutkitaan, mutta sä olit varmasti semmonen herkkä ja kommunikoit eläinten ja henkien kanssa. Okei, mä annan Tuulin nyt jatkaa. Puhukaa hälle. Halusimme kokeilla, vaikuttaako kysyjän sukupuoli jollain lailla vastauksiin. Onko tämä alue tässä jonkun entinen hautapaikka? Kenen hauta tässä on? Oliko minun? Tämä vastaus oli kuten kuulinkin. Onko tähän haudattu Noita tällä hetkellä täällä meidän kanssa? Sun maalliset jäännökset on viety täältä pois, mutta haluaisitko sä, että niitä palautettaisiin takaisin tänne? Ne. Jotain semmoista. Tai ootko sä ollut jonain eläimenä täällä maan päällä? Minä? Minä, joo. No kysypä siitä lisää tosta äsken. Mikä eläin sä oot ollut täällä maan päällä? Jos nyt tulee tiira, niin mä sanon, että se on siinä. Tiiratkin osoittivat hetkellisesti hermostumisen merkkejä. Päätimme kuitenkin jatkaa tutkimusta ja käyttää houkuttimena noitarumpua. Noita. Me valmistettiin sua varten noidan rumpu. Onko tämä se tuttu ääni, mitä sä oot tottunut myös kuuntelemaan? Rummutin hetken aikaa nauttien itsekin sen äänestä. Oliko rummun ääni sulle tuttu? Olipa muuten hyvän kuulunen ääni. Oli. Siis oli voimaa jotenkin siinä iskussa. Oliko pitkästä aikaa mukava kuulla rummun ääntä? Haluatko, että mä rummutan sulle lisää? Mitä? You get anything? Not where they're at. I was getting drawn to the water. Oh my. Me too. Okay. To the water. Yes. Yeah. Yeah. I'd get pulled out there and then I'd come. I know. I really want to. And I just. Whatever is coming through this box, I don't think it's anything conscious that's right there where they are. No. Have you gotten information about what's in the water? No, but it just feels like there's a lot of energy associated with the water. Agreed.
A lot, yeah. And I was questioning if there was like somebody who drowned in there, or if I'm picking up on like earth beings, but yeah, nothing specific yet. Okay. I'm also not getting anything specific or absolute. It's moving, which, I mean, it's in the water. Of course, it would be moving. I'm leaning towards at least something of the earth. There could be multiple energies or even beings that are in the water. But I'm leaning towards something of the earth. Or I wonder if it would be, is it considered of the earth or is it considered of the water? That's a good question. And yes. And it could be both. But you're right. There absolutely are things that are of the water that aren't found on land. Okay. Should we keep going? Yeah. Ilmeisemmin tarvitsen korpinsulan rummutuskursseja. Seuraavaa hetkeä tuuli oli pelännyt kaikista eniten. Halusin käyttää houkuttimena vanhaa loitsua. Haluaisin nyt lukea yhden loitsun. Hakisitko sä tästä vierestä mulle sen? Mä en halua. Hae. En hae. Oikeesti. Mun on haettava se itse. Et sä voi tehdä näin. Mut sä et allekirjoita tätä. Joo, mä en allekirjoita mitään, mitä Jupe kohta sanoo. Ennen vanhaan joka pitäjässä oli oma tietäjänsä ja loitsijansa. Mä haluan lukea yhden loitsun. Mä en tiedä yhtään toimiiko se. Mä en tiedä yhtään kelle se on tarkoitettu. Mutta jos tää on teille tarkoitettu, tulkaa keskustelemaan sen jälkeen tämän kautta. Nouskaa homennokat, nouskaa sen nyt vietävät. Niin monta kuin teitä on, luokaa ylös ottamaan. Minä vaadin teitä nousemaan. It feels like he's reading something that's part of a ritual. Mm-hmm. And the picture they keep showing of that woman makes my ego think witchcraft. I don't feel witchcraft here, but that's what that picture makes my ego think. Or maybe like earth magic. Earth magic, sure. Mm-hmm. Yeah. Okay. Sieltäkö se nousi? Me ei tarkoitettu tätä noitaa nyt tällä kertaa. Nouskaa homennokat, nouskaa sen vietävät. Niin monta kuin teitä on, luokaa ylös ottamaan. Minä vaadin teitä nousemaan. Jatkoimme houkuttelujen jälkeen kyselyjä. Ootteko te nyt tulossa tähän kohti noidan haudalle? Ootteko te tässä meidän ympärillä nyt? Se oli vahva. Matin läsnäolo on ilmeisesti jälleen tarpeen. Jatkoin houkuttelua luiden heitolla. Jos sä oot ennustanut, sulla on ollut myös varmasti noidan pussi. Noitapussin sisältö koostui noidalle tärkeistä esineistä.
Noita, kuuletko sä tämän rummutuksen? Ota Tuulia kädestä kiinni ja rummuta hänen kanssaan. Mene Tuulin luokse rummuttamaan. Kyllä. Nyt oli ehkä kyllä. Voitko sä ottaa Tuulia kädestä kiinni? Oletko sä nyt Tuulin vieressä? Mikä? Kadun. Jälleen tämä ilmojen noita syöksyi meitä kohti. Ootko sä tuo Tiira, joka hyökkii päälle? Tämä jäätävä vastaus jäi meiltä kuulematta, joten nostimme panoksia. Noita. Jos sä oot täällä meidän kanssa, niin sä voit tulla juttelemaan tämän kautta. Voitko sä kertoa, ootko sä täällä nyt meidän kanssa? Makaanko mä jonkun haudan päällä nyt? Tuuli kyseli kysymyksiä toivoen saavansa sanelimelle vastauksen. Yllättäen kävikin näin. Battery low. Siis mitä? Battery low. Ja miten kävi SLSlle äsken? Se loppu. Siis se ei käynnistynyt ollenkaan. Nyt tuntui jo, että Noidalla on näppinsä pelissä. SLS eli tikkuukkokamera ei käynnistynyt ollenkaan. Ja nyt sanelimen uusi paristo tyhjeni hujauksessa. Makaanko mä jonkun haudan päällä nyt? Are you able to pause? I felt something walk up. I don't know. It feels of the earth. Okay. But it like walked up curious as to what they were doing. And it was after they were throwing the bones. Okay. So, and those bones, I actually grabbed my phone and did a quick Google search. It's a form of divination. Yeah. And so they may have been explaining what they meant when they threw them. Yeah. No more information on it, though. Just something came up. Well, it felt kind of, I don't think it was necessarily negative, but the impression I got was it was kind of like clicky, the way it moved. Okay. As in its joints was clicking, not they aren't part of the click, so he doesn't want them there. Yeah, joints clicky. And he was like moving kind of fast, like not fast, like he was like walking up slowly, but the way he like had jerky movement. Okay. Yeah, but he doesn't necessarily feel negative. It's just his appearance is kind of off-putting. Okay. Many creatures of the earth are not pretty. Yeah. Okay. Do you still sense him there?
Yeah, it feels like he's just standing off in the back, not behind, or not where you can see, but like behind the camera. It feels like he's back there and just like watching. Okay. Yeah. I don't have a sense for him, but I'm still having a hard time staying grounded. Well, Yeah. It's very yeah. bizarre. Did you get any more information with the water? Mm-mm. It just feels kind of like not like there's a city in there, but like there's a lot going on in that water. Mm-hmm. A lot going on. So, Mm-hmm. yeah. I would agree with that for sure. And I remember in the early part of the episode, they were like on kayaks Mm-hmm. going through the water. Mm-hmm. So I'm assuming they're going to get back in the kayaks at some point. I wonder if we'll get more information. We might. I don't know. I know they go away from this place because in I have to check these videos right for copyrights. And I saw a house or a castle, some type of structure that has not been visible yet. So I know they go somewhere else. So I hope it's soon because this place is kind of, at least the pain in my head has subsided. That's good. All right. Ready to go on? Yes. Okay. Sun luurannon osia vietiin pois. Onko täällä vielä jäljellä jotakin? Tuuli yritti saada vastauksia niin Lehtoniemen kuin tämän Hautasaaren noidan maallisten jäännösten loppusijoituspaikasta. Tähän emme saaneet vastausta. Voitko sä kertoa sun nimes? Ootko tavannut joskus Akmelin? Nimi. Mikä luu siinä sun jalkojen vieressä? Kato. Mikä se on? Tästä tulee sinne mun pussukkaan uusi luu. No ihan varmasti. He dropped it. Yritin verrata luuta muihin hautalöytöihin. Mulla on täällä kuvia. Mulla on täällä luita. Tuu vastaamaan, kun mä kyselen näistä. Ensinnäkin, onko sinut haudattu jalat pohjoiseen? Pyrimme aina muodostamaan keskusteluyhteyden faktatietoon perustuen. Oliko jalat kohti pohjoista tällä tavalla? Olitko sinä tässä asennossa? Sekin kuoli. Oi jösses. Mitä? Nyt meillä on mennyt siis Sanelin, SL:ssä ja Ghostbox. Joo. Hyvin menee. Olitko tän näköinen shamaani? Oliko sulla iso noitarumpu? Se oli niinku vastaus. Oliko sulla iso noitarumpu? No. Vai olitko sä tän näköinen? Voitko mennä makaamaan noiden luiden kohdalle? Mikä se huuto oli?
Voitko mennä makaamaan luiden kohdalle? Pitäisikö meidän kaivaa tosta vähän enemmän maata pois? Ei. Me ei tehdä sitä. Soititko sä myös rumpua? Tuopa se rumpu tähän samalla. Tuntui, että nyt rumpua kaivattiin. Haluatko soittaa vielä uudestaan rumpua? Miten sä kuolit? Hyvä. Kuinka monta hautaajaa täällä oli, kun sinut haudattiin? Oliko enemmän kuin yksi? Mikä se oli? Tuttava joku tämmönen. Tuttua. Oo joo. Kuinka monta oli mukana sun hautaamisessa? Oliko enemmän kuin 5? Oliko niitä 4? 3? 2? Tiedätkö mitä? Ukkonen jyrisee. Ukkonen seurasi meitä, joten aikaa ei ollut hukattavana. Me tuotiin sulle rumpu. Haluatko sä soittaa sitä? Haluan. Olitko sinä noita? Haista! Homennokka, mä sanon sulle nyt toista Aavedata. Mitä? Mitä sanoo? Ihan varmasti oli. Nyt ollaan todella jännän äärellä. Jos se oli Aavedata äsken, niin silloinhan tää homma on selvä. Tämähän oli eli siis selvä. Joo, on. Mutta se oli Aaved. Joo. Mä haluan, että me kuunnellaan se. Joo. Voinko me kuunnella se? Homennokka, mä sanon sulle nyt toista Aavedata. Okay. Now I'm starting to get some information. So when I saw in print Kitken Noita, I looked it up because it's driving me nuts. Kitka Witch was the name of a shaman from centuries ago. What I'm getting is a disruption in the energies because this is sacred ground. The water itself is sacred ground. And there's a misrepresentation by what they're doing or a misunderstanding in what they're doing that's kind of creating an energetic upheaval. That's why the pressure in my head, I was feeling it there. I don't believe she was a witch in the way that, at least that I think of witchcraft. She was a shaman, she was a healer, she was spiritual. Her practice was spiritual, not ego-driven. And it almost feels like there are beings that want to come to her defense, but they won't, if that makes any sense. Mm-hmm.
Yeah, because it feels like whoever they're trying to talk to is ancient. Hmm? And I got the feeling that, I mean, this doesn't have to do with the shaman lady necessarily, or it might, but I feel like there's way more earth beings like the one that I picked up on, but they're like on another part of the land. Like they're not on this island that they're on. Because I get the feeling that they're like, I just pick up their presence, but it's like far in the distance. It's not where they are. Okay. Yeah. All right. Well, let's see how long it takes them to move on. Yeah. Uskomaton vastaus taltioitiin. Nyt yritämme vielä ehtiä ukkosen alta pois. Loving that rain. Tuliko Noita vielä toivottamaan meille hyvät paluumatkat? Tutkimus lisäsi vain tiedon janoamme, joten päätimme vierailla seuraavaksi Siidassa. Eli me ollaan Inarissa, Siidassa. Tämä on saamelaismuseo. Hieno ulkomuseo. Kansi käydä. Kohde yllätti meidät todella positiivisesti. Et sit lassua mua. Ai jaa, tää heitellään niinku frisbeitä. Paluumatka sujui pohtien reissun tapahtumia. Käynti Noita-vainojen muistomerkillä oli tämän matkamme päätepiste. Ette muuten tainneet tietääkään, että ennen Kuusamon Noitasaaren tutkimusta kävimme jo alkukesästä Ahvenanmaalla, paikassa, jossa Noita-vainot leimahtivat liekkeihin. Olemme jälleen uuden seikkailun edessä. Tämä on reissu, jota emme tule unohtamaan koskaan. Tutkimuskohteemme Ahvenanmaalla tulee olemaan huikea Kastelholman linna. Tämä tulee olemaan erityisen merkittävä tutkimus ja halusimme saada lisää tietoa saarella teloitetuista niin kutsutuista noidista. Aamun valjetessa suuntasimme Maarianhaminan keskustaan. Saimme erikoisluvan käydä tutustumassa 1600-luvun tuomiokirjoihin Ahvenanmaan maakunnan arkistossa. Oli käsittämätön tunne selata lähes 400 vuotta vanhaa kirjaa, joka vielä antaisi tarvittavaa lisätietoa illan tutkimukseen. Reissu historiaan. Ihan mieletön ja se kirjan tuoksu, se oli jotain aivan mahtavaa. Se tuoksu kummitukselle. Juu, en spök, oliko se ne? Juu, spöke.
Lähdimme ajamaan kohti historiallista Kastelholman linnaa. Linnaa alettiin rakentamaan 1300-luvun loppupuolella ja siitä tulikin Ahvenanmaan hallintokeskus 1400-luvun alussa. Monivaiheisen historiaan kuuluu linnan kukoistuskaudet, valtaukset, tulipalot sekä linnan rappeutuminen. Kiinnostuksemme kohdistuu eritoten vankiin nimeltä Karin Pasdotter, joka tuomittiin kuolemaan noitana. Linnan tunnetuimpia vankeja ovat myös Erik 14 sekä hänen vaimonsa Kaarina Maunun tytär. Annetaan kuitenkin linnan isännän kertoa, mitä tapahtui Karin Pasdotterille sekä mitä muita outoja tapahtumia linnassa on koettu historiansa aikana. Mitt namn är P.O. Berglund. Jag är en slottsvärd på Kastelholms slott på Åland och har jobbat här i drygt 10 år. Jag vet att ni är här för att se om ni kan hitta någonting annorlunda att dela med er till era tittare. Halusimme lisätietoa noitana mestatusta naisesta nimeltään Karin. Karin Persdotter var ju egentligen ursprunget till att hela häxjakten började på Åland. Kun 8 ruislyhdettä yllättäen katoaa, käännytään Karinin kerjäläisnaisen puoleen. Hänen uskotaan näkevän tällaisia asioita ja Karin kertookin varkaan nimen. Eipä aikaakaan, kun tieto saavuttaa virkaintoisen kihlakunnan tuomarin Nils Psylanderin. Hän uskoo Karinin vehtavan itse paholaisen kanssa ja saakin kidutettua tunnustuksen ulos. Karin myöntää käyneensä Blåkyllanissa öisin ja vienyt mukanaan viattomia naisia paholaisen juhliin. Ennen mestaustansa Karin kertoo 12 uutta nimeä, jotka ovat vierailleet pirun syntisissä juhlissa. Tässä niistä 6. Psylander tulkitsi raamattuun kirjoitettua lausetta kuin piru raamattua. Noitanaisen älä anna elää. Hon hölls här på slottet i tornet som ni har varit och tittat i själva. Some sources say that the devices were used on her, handcuffs that were used to, with a screw on it, that's tightened until you broke their wrists. Yes, good old days. Everyone knew her, no one wanted to admit knowing her. Yeah. So the stories mix, but in the absolutely shortest version, she was held in the castle, she was questioned, she admitted to being in contact with Satan. She was condemned as a witch, she was beheaded. Så på så sätt är det ju ett väldigt bra ställe att börja på. No, äläpä vissi. Så länge jag har jobbat här och från de som jobbade här inom mig, före mig, så har det alltid funnits någon sorts kontakt. Man har hört fotsteg. You can actually hear footsteps on the stairs. Man har sett skuggor, man har känt sig iakttagen. People here always feel, when they close the castle, that they're being watched. Det finns berättelser från början av 1900-talet om liknande saker. Saker som har hänt och skett på Kastelholms slott som man inte har kunnat referera till. På så sätt så har det alltid funnits något som man har sökt. Linna vaikuttaa aktiiviselta ja saa minut uteilemaan lisää. Jo, du sa att det här kuretornet var som figurer. Precis, i kuretornet så har vi haft nyanställda. Så för drygt 7-8 år sedan så var det inte särskilt bra upplyst i den övre delen. Så det var ett stort mörker, som ett stort mörkt svart hål. So when you walked and closed the doors here and you looked up, you only saw darkness, nothing else. But people have seen, heard and felt things in the tower. Så när de gick och stängde och släckte så gick man ensam genom det här tornet. Och när någon tittade upp så tyckte hon att hon såg någon stå och tittade ner på henne. Och sprang skrikandes ur tornet. Om ni hittar någonting så är det troligtvis där ni bör söka. Linnan toinen kuuluisista vangeista oli Erik 14. Erik den 14 så hade ju oturen att bli besegrad av sin bror Johan den 3. Och när han fördes som fånge från Sverige till Åbo. Och det sägs då att han hölls fången i samma torn som också häxorna och de andra fångarna hålls fångna i. Även om han hade sitt eget rum. Därmed så sägs det också naturligtvis att Erik besöker slottet på nätterna. Jo, tack ska du ha. Inga problem alls.
Olimme saaneet tarpeeksi tietoa, jotta tutkimus voitaisiin aloittaa. Aloitimme linnan pääsalissa EVP-istunnolla. Yes. Ollaan Kastelholman linnassa ja me kutsutaan tätä ehkä lastenhuoneeksi. Tämä on hieno paikka. Onko täällä meidän lisäksi nyt joku muu? Ja sun pitää todennäköisesti käyttää ihan valtavan paljon energiaa, että sä saat äänes kuuluviin tämän kautta. Voitko sä tulla tämän laitteen lähelle kertomaan sun nimen, kuka oot? Vad heter du? Tässä kohdin saimme taltioitua EVP:n, jonka kuuntelemme pian. Voitko sä kertoa, mikä sun nimessä on? Vad heter du? Heikko kuiskaus tulee läpi. Tässä ääni käsiteltynä. Vad heter du? Okej, vi är här i Kastelholmens slott. Vi vill veta ditt namn. Everybody's going to get sick of hearing about my opinion of these devices. I hate these devices. I think earlier the guy that was giving some information in English, I think he was lending to that there was a woman who was beheaded as a witch, and that she is haunting this place. I don't think so. No. Then I heard the name Eric. I don't think so. But I do feel something here. It's very much in the background, very faint. And yet I do feel like it is a conscious entity. It is an earthbound spirit. But I can't get close enough to him. And it does feel male. But I can't get close enough to him to like really get much information. Which is unfortunate. Yeah. I was just picking up on a lot of residual going on in the building. And I mean, in these old buildings, I mean, you think about it, the centuries of energy that has moved through them, and how it builds, and wood holds energy, concrete holds energy. The amount that's in there that's moving and sloughing and merging. Yeah. It's no wonder that people feel and hear things. But I do believe that there is at least one earthbound spirit that roams around in here. He might not be a resident. He might come and go. I just can't really get... He's far enough in the background. And I'm just not going to chase him or press him for anything. Yeah. He just really would rather be left to his own dark little corner. So we'll grant him that. Yeah. Yeah. Excuse me. All right, let's keep going. Kan du komma hit och säga ditt namn till den här bandspelaren? Är det någon här
som vill prata med oss. Tällä kertaa vastauksia ei tullut. Jatkoimme Kuuretorniin, jossa Kaarini oli pidetty vankina. Kuuretorni. Go for it. Yes. Nyt ollaan Kuuretornissa ja haluttaisiin tietää, onko täällä meidän kanssa keskustelemassa joku. On. Oli. Är här någon med oss? Vastauksia alkoi tulemaan. Karin Persdotter, är du här? Puhuuko täällä joku suomea? Minä. Meillä on tollanen laite tuossa. Voitko käydä koskettamassa sitä? Se alkaa pippaa, jos menet lähelle. Käy koskettamassa sitä. Kuka sä oot? Kenen kanssa mä puhun? Osaatko sä kertoa tuon miehen nimeä? Ihan niin kuin tuli heti Jupe, kun mä peitin tän. Okay. Se nimi on Jupe. Voitko toistaa Jupe? Tiesittekö te, että me ollaan tulossa tänne? Karin heksa. En tiedä, mä kuulin heksa, mutta en tiedä, se voi olla, että mä kuulin väärin. Säger du häxa? Va? Är Karin här nu? Heippa. Heippa! Onko Karin täällä? Vastauksen jälkeen jatkoin omalla laitteellani kyselyjä. Okei, jos te ymmärrätte suomea, tulkaa tänne puhumaan mun ja Tuulin kanssa. Tulkaa tänne, koskettakaa niitä, puhukaa tämän laitteen kautta. Karin Persdotter, är du här? Joo. Karin, om du är här, säg Karin. Ei pysty. Oli kyllä tosi kovaa. Ei pysty. Karin, är du häxa? Karin, var du häxa? Lapsi? Lapsi? Onko täällä lapsia? Emme saaneet tähän vastausta, joten päätimme vaihtaa tutkimuskohdetta. Siirrymme Erik 14 selliin. Onko täällä joku mun kanssa tässä lähellä nyt? Erik, är du här? Erik, kuuleeko sä mun puheen? Mikä Erkki? Erkki. I oli viimeinen. Tässä tilassa on aika moni kokenut sen, että häntä kosketaan, tönästään ja on myös semmoinen jotenkin epämukava olo. Kuka sen aiheuttaa? Ootko sä tässä vieressä nyt? Oli. Haluatko koskea minua? En. Hyvä. En mäkään halua sua. Mikä hänen nimensä on? Voitko toistaa Tuuli? Nimeni on ilmeisesti tuttu heille. Se kuulosti kyllä se ensimmäinen. Mulla on sellainen tunne, että tuolla pitäisi käydä. Nimittäin kun mä kävin tuossa pyörähtään, katsoin sinne, niin tuntui, että tää on se paikka, missä pitää käydä. Ootko sä täällä meidän yläpuolella nytte? Saanko mä hakea mun GP:n mukaan? Joo. Tuutko sä piipahtaa tässä mukaan? En.
Jos sua pelottaa, niin sä oot mennyt kyllä yksin. Okei, kahokke. Ajattele, sun pitää mennä ihan yksin pitkiä matkoja jossakin vaiheessa. En Oikein. mä mene täällä yksin. En mä liiku täällä yksin paikasta toiseen. Joo, mutta sun pitää jatkossa. Menettekö te Tuulin mukaan nyt? Lopeta! Lopee! En mä mene! Menettekö Tuulin mukana käymään tuolla? Nämä ovat hetkiä, jotka käytän hyväksi opetustilanteina. Onneksi Tuuli ei kuullut seuraavaa vastausta. Onko tässä mun lähellä joku? Voi, että saat tottua tohon ja palliin jo. But I did it. Yllättäen tunsin jotain selkäni takana. Katsokaa tarkasti, kuinka valopallo tulee kohti ja tekee äkkikäännöksen syöksyen suoraan sisälle lasiin. Mulla on ehdotus. Pitäis mennä tuolla ylös? Otettaisiin portaalilla siinä. Käy. Any conscious entities down there that are talking to them through that device? No, but I felt more energy in that, like when they went downstairs Mm-hmm. and then that room, but then the room that they're in now, Mm-hmm. I don't feel anything going on in there. What about deeper in the earth? Well, it felt like the earthy you were talking about. It felt like he peeked his head in for a moment just to see what was going on. Okay. And then I felt like he kind of like sank down or sank away. But in the earth, I'd probably have to look in more. Okay. Because I got bored with where they were, and my focus was just drawn down, and the energies that I can feel below this building are like almost dizzying. They're so swirling and almost tumultuous. Yeah. Lots and lots of crazy energy under and even surrounding this building. And it would absolutely have an effect on the building interior. Absolutely. Yeah, it makes me wonder how far down they are, if they're at the lowest level right now. Because it feels like the room with the stairs like connects to what you're talking about, that like swirling, chaotic energy. Yeah, I don't know. But I think there's a window where they are now, so maybe not. But maybe there's levels that go below ground. Very possible. Yeah. Sure. This has opened up my perspective on the possibilities of dimensions through the water. Like never before. I never considered that phenomenon of dimensionally different creatures within the water. And it's a thing here in Finland. From what I can tell, it's a thing. And it's wild. Yeah, even I got all discombobulated when they started traveling. But even, I think they were on a cruise ship for a moment. I think so.
But even that water that they were on, Mm-hmm. it felt very potent, Mm-hmm. energetic, I wanted to energy really go wise. exploring. Yeah. Maybe not scuba exploring, but definitely energetically doing some Hmm. more exploring. Um, yeah, it really has opened up my thought process there. Yeah, I wonder if anyone has done any videos on like particular waterways in Finland, Yeah, I don't know. because that would be interesting to Yeah, it then would. dive deeper. Mm-hmm. Absolutely would. Yeah. Yeah. All right. Well, let's see where this goes. Tosi hyvä. Samalla kuulemme jotain outoa ääntä. Kuuliko? Kuulin. Kuuluuko jotain ääniä, koputusta tai jotain? Ja siinä oli joku semmoinen niin kilahus. Niin olikin. Ding, ding ja sitten joku ding. Tuota, Emme löytäneet selitystä äänelle. Palasimme Erikin selliin ja päätimme käydä yläpuolisella tasanteella. Nyt käytämme Portal-laitetta, joka yhdistetään Ghostboxiin. Portal leikkaa skannausääntä pienemmäksi ja päästää vain vahvat vastaukset läpi. Matti, Aavedatan 3. jäsen, on paikalla. Matti, onko sä täällä? Lapset, niitä on tullut muista 3 kertaa kyllä jo. Emme saaneet enempää vastauksia ja jatkoimme hetken Ghostboxilla. Erik här. Oliko tämä sama energia, jonka tunsin aiemmin? Noudatimme kuitenkin kehoitusta. Ollaan taas täällä Kaarinin vankisellissä. Onko sun mahdollista tulla nyt siihen eteen istumaan uudestaan? Voitko tulla siihen eteen? Karin Persdotter, kan du sitta dit? Lähdimme käymään vielä Erikin sellissä yhdessä kokeillen SLS-kameraa ennen kuin tiemme erkaantuisi. Och Erik, vi kommer ditåt. Erik, är du här? Selli ei tuottanut tulosta, joten kokeilin vielä saada havaintoja yläpuolelta. Lasken 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tuu nyt siihen istumaan. Ketään ei näkynyt. Yes. Mä oon Karinin vankisellissä. Onkos täällä mun kanssa nyt joku? Onko Karin Persdotter täällä? Är Karin Persdotter här? Kyllä. Onko sä kuollut tänne? Seuraava vastaus on A-luokkaa ja jopa 3 sanan mittainen. Kuulen outoja ääniä, jonka lähteestä en saa selvää. Ja täällä piippailee. Mä kuulen ääniä. Is he like in a tunnel? I thought he was on top of the
museum. The energy where he is right now is so different from anything else that I have felt. Mm. Um, like inside the building. To me, it's super chaotic out here. Um, the static of the machines is almost how the energy feels to me out here. Mm-hmm. Yeah, because I think they're both in different spots, Mm-hmm. investigating separately. Mm-hmm. I was trying to um, feel into the earth more, Okay. Oh, excuse me. and it feels like the chaos and crazy energy you were talking about. Mm-hmm. It feels like periodically it will kind of shoot up into the castle and like into the walls. Ooh, okay. I could buy that. And maybe that causes, extra stuff to happen. But it just feels very like the residual energy from all of the years kind of like sucked down there. I mean, and it's still in the castle too, but Mm-hmm. it'll like shoot up periodically and like cause things to Almost not acting act as like normal. Yeah. a catalyst for the energy to go like, "Ooh, Yeah. come alive." Yeah. Okay. That oddly Yeah. makes perfect sense. Because I got that visual of just like under the castle and then it just like shoots up into the walls and Mm-hmm. yeah, but I don't know how often that happens or if it's random or maybe stuff like this when investigators come. I don't know if that would trigger, but yeah. Might. Sure. I keep getting also, I talked earlier about the misunderstanding of spiritually what had happened, especially with the shaman. Um, and I keep getting that there is such a misunderstanding about um, how energy was used in these parts. Um, not all of it was satanic, but when we don't understand, we Hmm. go to worst case scenario. Yeah. And if spirituality looks differently than what you believe, then it must be bad. Hmm. And it's such a shame, um, because no, not all of those. I'm gonna say women. There, of course, were men also, um, but I think women were more singled out because they were different from the men. I mean, but Hmm. um, the woman that he was talking about, where she was associated with Satan and beheaded as a witch, I don't think that's true. Um, and if it was true for her, it wasn't true for many of them that got that sentence, that they were Hmm. communing with Satan. No, they weren't. They just had a different way of expressing their spirituality. In reality, it was filled with light. Yeah. Yeah.
Yeah, because I think they are talking about witch trials of like multiple women. Because at one point they were listing names. Mm-hmm. And I don't know if this place, if this is where they're at, where there was a cross, like a plaque with a cross out front. Mm-hmm. So it makes sense that if Christianity came in Mm. and kind of doubled down on anything that wasn't Sure. Christianity, then it makes sense. Mm-hmm. Mm-hmm. And you know that saying, what is that? One bad seed ruins the whole apple, Mm-hmm. unfortunately. Yeah. One person takes that dark avenue and then everybody associated with whatever that is is bad. That's a real shame. Yeah. Whew. All right. Any more information? Not at the moment. It's pretty Okay. quiet in there. All right. Let's see where looks like just over 5 more minutes. Koko ajan piippauksia josta. Vaikuttaisi siltä, että vastaukset työkone tippu olisi hengeltä, jolla ei ole tietoa nykyaikaisista laitteistamme. Saiko hän energiansa tästä? Hei, Kaarin telotettiin 8. elokuuta 1660. Kan du säga år? 1660. Täydellinen ja oikea vastaus. Onko Tapio täällä? Kuva. Tämä sana toistuu usein Tuulille. Ei, miksi tulee taas? Mitä se kuva tarkoittaa? Miksi mulle sanotaan kuva aina? Kamera käy. Karin, om du är här, kan du säga Karin? Otan yhden EVP-istunnon vielä, viimeisen täällä. Ovi. Onko oviaukossa joku? Onko joku mun takana? Aktiivisuus kohoaa Kaarinin sellissä, mutta Tuuli jatkaa rohkeasti kyselyjä. Kuka se oli, joka tuli portaat alas mua vastaan tikkuukkona? Kaarin, onko sä täällä? Voiko joku tulla tähän mun luokse? Kävelyä, kävelyä, kävelyä. Kerro oma nimi tätä laitetta kohti. Juppe, Joo, olitko se sinä? en. No, Tai ovi aukesi? Oliko energia siirtynyt nyt alakertaan? Tässä uusinta. Tuutko sä mun viereen istumaan tänne? Tuo ovi aukesi! siellä ovi aukistui alhaalla. Pitää katsoa mikä se on. Kuulosti aika hätääntyneeltä. Katsokaa, kun valo heijastuu kiviseinään oven avauduttua. Siis me ollaan pönkätty tuonne ovi. Se rävähti nyt auki. Ja mä näin sen, kun se aukesi. Tuliko joku sisään tuosta ovesta äsken?
Joo. Täällä ollaan. Alas päästyäni näin avoimen oven sekä toinen kivistä uupui, jotka olimme siihen eteen asettaneet. That was interesting. Yeah. Way more going on with the earth and the water than in that building, that's for sure. Yeah, there was not much going on in the building. Mm-mm. Really, where they were investigating, it was like all of the places. Or I guess technically they only did 2, right? Yeah. They were standing in that other place where they were just talking with maybe a guide of the place. Mm-hmm. I think that's where I felt the earthy. I don't remember. I was really hoping they were going to be going back outside, but Yeah, I wish they would have done more like panoramic shots mm-hmm, of the outside of the building. mm-hmm. Because for a minute I was picking up something with like the relationship of the castle with the body of water next to it. Okay. But I couldn't really go deep enough. But it definitely felt like they were at odds almost. But it was just completely different, like the water versus the castle that they were at. Hmm. It all comes back to the water. It's just magical water. Absolutely. Absolutely. When you said at the beginning, and you said, I just kept getting drawn to the water, and I'm like, oh my God, so did I. It was amazing and mysterious and bizarre. Mm-hmm. If I were to ever go to that part of the world, water is where I would go. And I'm not fond of being in the water in 3D. Mm-hmm. In meditation, oh hell yeah, put me in the water anytime, but not in 3D life. So I neglected to mention this at the beginning, but this was requested by Jenni. So thank you, Jenni, very much for sending us this link. I think you've sent us a few others. So let us know if you enjoy these non English speaking videos, because they are a little more challenging, Mm-hmm. and honestly, they make us kind of vulnerable. They make us very Yeah. vulnerable because, we're just reading the energy and not knowing what they're talking about. Um, Mm-hmm. and they don't have to match, because a lot of times they don't match, even if we can understand what they're saying. So, Yeah. yeah. Yeah, it So, was a very challenging, but also rewarding because it's like we're almost completely blind yeah, going into this, not knowing yeah, what they're yeah, saying. So, yeah. You did yeah, good. You did good. That was thank fun. you. This was fun. So, please leave us your comments. We love your interaction. If you want to know more about us or to reach out for services, tcseverydaypsychics.com is where you'll find us. Any more to say? No, just send us your requests if you have any more. And if anybody knows of a video talking about the waters, Yeah, that'd be fun. send it over. Yeah, that would be fun. We do appreciate getting the actual link to the video, and to do that, it's best to do it through the website, through the contact us form, because you put it in the comments, and YouTube is all but assuredly going to remove it. So, Mhm. yeah. All right, everybody. That was that for today, and we'll see you next time. Bye. Bye.